Tällä videolla kerron opinnäytetyön tutkimusaineiston anonymisoinnista, tuhoamisesta ja avaamisesta. Kun opinnäytetyö valmistuu, siinä tuotetut aineistot tulee joko tuhota tai ne kannattaa pistää pakettiin säilytystä ajatellen. Henkilötiedot ja muut sensitiiviset tiedot tulee joko tuhota tai anonymisoida heti, kun tietoa ei enää käsitellä. Aineiston elinkaari voi toisinaan myös jatkua opinnäytetyön valmistumisen jälkeen, esimerkiksi jos aineisto avataan. Aineiston anonymisointi tarkoittaa sitä, että aineisto käsitellään niin, ettei se sisällä enää mitään tunnistetietoja. Tämä tarkoittaa siis henkilötietojen kohdalla sitä, että henkilöä ei voida aineistosta tunnistaa. Myös organisaation tiedot tai muut luottamukselliset tiedot voidaan anonymisoida aineistosta. Vaikka et keräisi tutkittavien henkilötietoja suoraan, heidät voi silti olla mahdollista tunnistaa aineistosta. Esimerkiksi anonyymi kysely ei välttämättä olekaan anonyymi, jos tutkittavan on mahdollista paljastaa itsestään tietoja avovastauksissa tai jos kyselylomakkeesta tallentuu vastaajan IP-osoite. Tällainen aineisto ei ole anonyymiä, vaan sitä koskevat tietosuojalait. Kun aineisto ei sisällä enää tunnistetietoja, se ei ole enää henkilötietoa, jolloin GDPR ei enää koske sitä. Pseudonymisoitu aineisto taas tarkoittaa aineistoa, jossa tunnistetiedot on korvattu esimerkiksi koodeilla tai peitetiedoilla, jotka säilytetään erillään aineistosta. Koska henkilötiedot on edelleen mahdollista palauttaa koodiavaimen avulla, pseudonymisoitu henkilötieto on edelleen henkilötietoa, jollaisena sitä tulee myös käsitellä. Tieto on tunnisteellista, jos sen perusteella voidaan tunnistaa yksittäinen henkilö tai havaintorypäs, esimerkiksi samaan talouteen kuuluvat henkilöt. Suoria tunnisteita ovat esimerkiksi nimi, henkilötunnus sekä biometriset tunnisteet, esimerkiksi sormenjälki, kasvokuva ja ääni. Vahvoja epäsuoria tunnisteita ovat tiedot, joiden perusteella henkilö on tunnistettavissa suhteellisen helposti. Näitä ovat esimerkiksi osoite- ja puhelinnumero, autorekisteritunnus, harvinainen ammattinimike, hyvin harvinainen sairaus, harvinainen tapahtuma ja tietokoneen IP-osoite. Epäsuorat tunnisteet ovat tietoja, joita yhdistelemällä henkilö voi olla tunnistettavissa. Tällaisia tietoja ovat esimerkiksi sukupuoli, ikä, koulutus, asuinalue, ammatti ja etninen tausta. Jo aineiston keruussa kannattaa huomioida minimoinnin periaate. Kerää vain ne henkilötiedot, jotka ovat aivan välttämättömiä opinnäytetyösi toteuttamiseksi. Minimoinnissa auttavat esimerkiksi avovastausvaihtoehtojen välttäminen, karkeistukset ja luokitukset. Esimerkiksi tarkan iän sijaan voit kysyä ikäluokkaa. Myös haastattelutilanteessa haastateltavaa voi pyytää välttämään tarkkoja tunnistetietoja, kuten nimiä. Anonymisointiin ei ole olemassa yhtä valmista kaikkiin aineistoihin soveltuvaa menettelytapaa, se tulee suunnitella aina aineistokohtaisesti. Muutama esimerkki anonymisointitekniikoista. Yksittäisen tiedon poistaminen. Voidaan merkitä aineistoon esimerkiksi hakasulkeilla tieto poistettu. Tietojen uudelleen luokittelu. Esimerkiksi jos olet kerännyt tarkat iät tai ammatit, voit korvata ne ikäluokilla tai ammattiluokilla. Keksityt nimet. Jos aineistoissa esiintyy nimiä, voit poistamisen sijaan myös korvata ne keksityillä nimillä. Karkeistaminen. Voit muuttaa tarkan tiedon yleisemmäksi. Esimerkiksi AIDSin voi korvata termillä sairaus ja Metropolian voi korvata termillä ammattikorkeakoulu. Tutustu tarkempiin anonymisointiohjeisiin aineiston hallinnan oppaassa. Henkilötiedot kannattaa tuhota aineistosta heti, kun niitä ei enää tarvitse, mutta viimeistään opinnäytetyön valmistuessa. Henkilötietoja sisältävää aineistoa ei saa jäädä lojumaan minnekään, sillä se on tietosuojariski. Huomaa myös, että pelkkä delete ja roskakorin tyhjennys ei riitä tuhoamaan aineistoa lopullisesti, vaan tiedostot täytyy ylikirjoittaa. Katso video-ohje tiedostojen ylikirjoittamiseen, se ei ole vaikeaa. Jos opinnäytetyössä on koottu kiinnostava ja laadukas tutkimusaineisto, voi olla, että aineistoa on mahdollista jatkokäyttää esimerkiksi yrityksissä, TKI-hankkeissa, opetuksessa tai uusissa opinnäytetöissä. Aineiston jatkokäyttö tarkoittaa aineiston käyttöä itse tai sen luovuttamista tietyn tahon käyttöön opinnäytetyön valmistumisen jälkeen sekä aineiston avaamista julkisesti saataville. Avoin tiede ja tutkimus on merkittävä kansainvälinen liike, joka edistää avoimia toimintamalleja, kuten tutkimusaineistojen avoimuutta.
Avoimen tieteen tavoitteita ovat yhteistyö, tiedon uudelleenkäyttö ja jakaminen. Avoin tiede pyrkii yhteiskunnalliseen vaikuttavuuteen ja demokratian edistämiseen. Aineiston avaamisen kanssa täytyy olla tarkkana, sillä se on mahdollista vain, jos avoimuus on huomioitu aineistoon liittyvissä sopimuksissa, tutkimusluvissa, tutkittavien informoinnissa sekä noudattamalla hyviä aineiston hallinnan käytänteitä. Sensitiivistä aineistoa tai henkilötietoja ei pidä avata. Jos opiskelijalla on kiinnostusta aineiston avaamiseen, siitä on hyvä keskustella opinnäytetyön ohjaajan kanssa mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Lisätietoa avoimesta tieteestä ja tutkimuksesta löydät avointiede.fi-sivulta.